No niin, terve Sano se milloin YouTube. Meitin pitäisi nyt näyttää tällainen meitin pikkunen talo, mikä me tehtiin. 1,5 tuntia sinne menikin. Mutta täällä on niinku kaivos. Mennääs näyttää vähän. Mennään näyttää. Ei täällä ole paljon mitään erikoista, ei me kun paljon käytetä. Sitten mennään tänne kattoo sisälle. Testisankamaa ainakin. Ja täällä on takkoja. Sauna. Mennään hyppää tuolta hyppylaidalta. Ok. Täällä on sitten näitä hyppylautoja. Tässä on vähän isompi kuin toinen. Mutta jatketaan sit kun me ollaan niin tässä on ekaa. Mutta me mennään vielä tonne ylemmäs. Älä nyt niin maalas. Juu, mä menen kautta home-kommandilla vähän nopeammin. No niin. Sitten mennään näyttää vaikka suihku. Hei, odotas nyt hetki, kun mäkin Ja tuun. tuolla on nää kukat. Täällä on meidän makuuhuone, suihku. Joka ei nyt ole mikään parhaimmasta päästä, mutta ihan sama. Tästäkin pitäisi tulla suihku. Niin pitäisi tulla, jos ei uisi nyt kerkeä tekeen. Tai voisin mäkin sen tehdä, jos mä en pystyisi laittaa vettä. Täällä on sitten villavarasto. Aika paljon täällä on villaa. Mennään tänne. Sitten täällä on tää kattopaikka. Niin. Täällä on vähän laiskottelua, näitä juttuja. Ja sitten täälläkin on Meitin sohva. crafting tableja sitten. Älä nyt tonne, kun täällä alkaa kumata videolla. Ja täällä on meillä oikein kunnon sohva. Jep. Mutta eipä tässä sitten muuta, että se on moro.